Tervehdys. Tässä esityksessä käyn läpi 2000-luvun kontekstissa Irania tällaisena lännen haastajana sen heikkouksien ja vahvuuksien näkökulmasta ja ennen kaikkea keskittyen siihen, millä tavalla maa on kehittynyt. Iran on lännen haastaja ollut Lähi-idässä islamilaisen tasavallan olemassaolon ajan, eli vuodesta 1979. Mutta kun katsomme Irania laveammassa kontekstissa, niin kyseessä on yksi maailman vanhimmista maista. Kanavaltani löydät kaksi esitystä, joita suosittelen vahvasti kaikille, joita Lähi-Itä yleisesti ja Iran erityisesti kiinnostaa, nimittäin Persia ja maailman kulttuuriperintö, jossa käyn tuon yli 2000 vuotta vanhan valtion historiaa ja merkitystä nimenomaan maailman kulttuurin, kulttuurien kehittymisen, tieteen kehittymisen ja niin edelleen näkökulmasta. Toisaalta sitten tässä esityksessä en vastaa siihen kysymykseen, että miksi Iran ja länsivallat ovat tällä tavalla jälleen kerran sukset ristissä. Tätä Iranin länsivastaisuuden historiaa käsittelen luentovideolla, mikä ihme noita iranilaisia oikein vaivaa, Iranin länsivastaisuuden historiasta. Ja nämä molemmat, siis tämä maailman kulttuuriperintö ja tämä länsivastaisuuden historia, videot löytyvät kanavani sieltä luento-osastolta. Mutta tässä siis keskityn siihen, että Iranin vahvuudet ja heikkoudet, mitä nämä ovat tässä nykyisen tilanteen kontekstissa. Ja toisaalta sitten syytä, jotta voimme tätä tilannetta ymmärtää, on lähteä liikenteeseen kuitenkin siltä historiasta hiukan kauempaa. Siis Iran, me puhumme maasta, joka vanhemmissa vaiheissa usein tunnetaan nimellä Persia, on yksi maailman vanhimmista valtioista. Ja ennen kuin menemme varsinaisesti tähän otsikon mukaiseen aiheeseen, niin vilkaistaanpa muutaman tällaisen ajanjakson kautta tätä 2500-vuotista historiaa. Tosiaan, kun me puhumme Iranista, me puhumme maasta, jonka historia ulottuu yli 2500 vuoden taakse. Se on siis parisen sataa vuotta vanhempi kuin Kiina valtiona. Molemmat kulttuurit toki ovat selvästi vanhempia kuin nämä valtiot. Iranin historia alkaa siitä, kun Kyros suuri perustaa suurvallan, joka laajimmillaan levittäytyy kolmen mantereen alueelle ja mahdollisesti Akemeniidien Persiassa enimmillään asuu jopa 30-40% maailman väestöstä. No jos lukema ei aivan niin korkea ole, niin ainakin joka tapauksessa kyseessä oli maailman väkirikkain valtio. Tämä Iranin varhainen historia, Akemeniidien dynastia, tämä ei ole mikään sellainen palaa muinaisista kuriositeettihistoriaa, vaan tämä Akemeniidien valtakunta on sellainen, että siihen luotavilla kytköksillä ja siihen valtaa pitävät dynastiat ovat vuosituhansien ajan oikeuttaneet omaa valtaansa ja persialaisen kulttuurin perusta, vaikka siis persialaiset ovat etnisenä ryhmänä vanhempi kuin tämä Akemeniidien valtakunta, niin tällaisen persialaisen kautta laveammin iranilaisen kulttuurin perusta lasketaan monellakin tavalla tuossa vaiheessa esille, ja tämän Akemeniidien dynastian kautta sitten nämä myöhemmät dynastiat hyvin tyypillisesti tavalla tai toisella oikeuttavat sitä omaa valtaansa. Itse asiassa tämä nykyinen Iranin islamilainen tasavalta on siinä mielessä tällainen anomalia ja poikkeus iranilaisten Iranin valtion inkarnaatioiden muodossa, että se ei oikeuta valtaansa nojaamalla tähän persialaiseen traditioon. Persian historiassa on ollut vain kolme hallitsijaa, jotka ovat tämän nimityksen suuri saaneet, Bozorg Persiaksi, ja näistä kaksi on näitä Akemeniidien varhaisia hallitsijoita, Kyros suuri, joka itse asiassa on hyvin poikkeuksellinen hahmo historiassa siinä mielessä, että häntä ihailevat myös Persian vastustajat ja juutalaisillähän hän oli Messias, joka vapautti heidät Babylonian vankeudesta. Ihailtu hallitsija niin alamaisten kuin vihollistenkin keskuudessa. Ja suurvallan perustaja. Tämä on aivan ymmärrettävää, että hän on tämän lisänimen saanut. Toinen on sitten Darius Suuri, joka oikeastaan on se mies, jota ehkä tämän suurvallan
ja sen perinnön historiasta pitäisi jopa Kyyrosta enemmän kiittää, koska hän on se, joka vakiinnuttaa Persian valtakunnan, standardisoi mittajärjestelmiä, yhtenäistä valtavan valtakunnan tieverkostoa ja rakentaa hallintokoneisto, millä tuollaista suurvaltaa oikein voidaan ylläpitää. Ja seuraava suuri onkin sitten Abbas suuri Safavidien valtakaudella, mutta eipä mennä sinne asti. Siis Persian valtakunta saa alkunsa, kun Kyyros suuri sen perustaa ja on tämä Akemenidien dynastia, johon sitten nämä seuraavat hallitsijat hyvin tyypillisesti palauttavat tätä valtansa oikeutusta. Mutta Persia on myös lännen haastaja. Siis tämä Akemenidien dynastia on se Persia, joka taistelee kreikkalaisia vastaan, se Persia, jonka kuninkaiden kuningas Xerxes lähettää tämän valtavan armeijansa läntisiä kreikkalaisia alistamaan. Ja Akemenidien Persia on se Persia, jota vastaan makedonialainen Aleksanteri, läntimaalaiselle Aleksanteri Suuri, niin sitten hyökkää, valloittaa sen ja luo sitten tämän makedonialaisten imperiumin, missä monella tavalla itä ja länsi yhdistyvät. Mutta siis jo Akemenidien ensimmäinen dynastia Persian historiassa on tällainen lännen haastaja. Kreikkalaisille se on se toinen, mihin itseä vertaillaan ja valtakunta, jota vastaan kreikkalaiset sotivat monet kerrat. Makedonian suurvalta hajoaa Aleksanteri Suuren kuoltua ja jonkin aikaa sitten näitä itäisiä alueita hallitsee sitten Seleukidien makedonialais-kreikkalainen dynastia. Näitä idän kreikkalaisia vaikutteita on havaittavissa vuosisatojen ajan siellä sitten idässä lähellä nykyistä Kiinan rajaa ja aina siellä sitten Intian niemimaalla saakka. Mutta kotoperäinen dynastia sitten palaa valtaan vuonna 247 ennen ajanlaskun alkua, kun parthialaiset valloittavat alueet, jotka ovat tämän Persian valtakunnan sydänalueita ja nyky-Iranin alueita. Tämä nykyinen Iranhan on valtakunnan historiassa verrattain pieni valtio itse asiassa. Se ei ole Iran pienimmillään tai Persia pienimmillään, mutta että se koostuu näistä valtakunnan vanhoista sydänalueista. Parthialaiset eivät ole persialaisia, vaan yksi iranilaisista kansoista. Tämähän on sellainen mielenkiintoinen juttu, että sellaista etnistä ryhmää kuin iranilainen ei ole olemassa, vaan on iranilaisia kansoja ja tämä Iranin valtio. Iranilaisia kansoja ovat esimerkiksi nykyisistä olemassa olevista kansoista persialaiset, kurdit, mazandaraanit, gilakit ja koko joukko pienempiä kansoja. Ja Parthia on sitten siis uusi inkarnaatio. Se on feodaalivaltio, jonka johtava ryhmä ovat parthialaiset. Tällainen paimentolaista kansa taustaltansa, joka nousee sitten hallitsemaan Irania. Arsakideiksi heitä kutsutaan myöskin, koska dynastia ensimmäinen hallitsija on Arsakes. Nimeltään nämä parthialaiset ovat niitä iranilaisia, jotka ovat sitten Rooman valtakunnan haastajia vuosisatojen ajan. Parthialaisessa kulttuurissa yhdistyy toisaalta persialainen kulttuuri ja laveammin iranilainen, mutta myöskin vahvat kreikkalaisvaikutteet siinä määrin, että noin ensimmäiselle vuosisadalle saakka ajanlaskun alussa Parthian valtakunnassa esimerkiksi kolikot lyödään kreikankielisillä teksteillä ja painostandardit ovat kreikkalaisia, jotka heille periytyvät näiden makedonialaisten kautta. Mutta ajanlaskun alun jälkeen sitten nämä kotoperäiset vaikutteet vahvistuvat ja vähitellen se kreikkalainen vaikutus hiipuu. Mutta Parthia on nyt suurvalta idän ja lännen välissä. Idässä on nyt sitten Kiina tässä vaiheessa, lännessä Rooman valtakunta. Parthia hallitsee näitä maareittejä pitkin kulkevaa silkkitietä, hyötyy kaupankäynnistä tai silkkiteistä oikeastaan, mutta on se Rooman haastaja. Mutta tällaisena feodaalivaltiona Parthia ei kykene mitään pysyviä suurarmeijoita kokoamaan ja oikeastaan tämä Rooman ja Parthian välinen kamppailu sitten siellä idän suunnalla
Se on noin tällainen suurvaltojen taistelu, missä kumpikaan osapuolista ei kykene ratkaisevaan voittoon. Joskin roomalaiset kykenevät kyllä etenemään syvälle Parthia-alueelle, itse asiassa valloittavan maan pääkaupunginkin, tai itse asiassa yhden niistä, parthialaisille Tisfunin, eli länsimaalaisille Ktesifonin, nykyisen Bagdadin lähellä olleen kaupungin. Ja nämä sodat itse heikentävät sitten Parthiaa siinä määrin, että tapahtuu uusi dynastinen keikaus sitten 200-luvun alussa. Mutta Parthia on siis tämä Persian inkarnaatio, joka haastaa sitten Rooman valtakuntaa satojen vuosien ajan. Listamme kolmas sitten on Sassanidien valtakunta, Sassanin hallitsijasuvun dynastia, eli Persian uusi nousu. Sassanidien aikakaudella persialaiset nousevat jälleen johtavaan asemaan ja tulee persialainen dynastia Iranin hallintoon. 220-luku on myöskin sellainen, että tässä vaiheessa nyt Iranista tulee viimeistään sana, joka tarkoittaa nimenomaan tätä valtiota. Historiallisesti Iran, An-Iran, Iran, ei-Iran menee itse asiassa toiselle vuosituhannelle ennen ajanlaskun alkua tai viimeisen vuosituhannen alkupuolelle, ja sillä on kytkös tähän zarathustralaisen uskonnon varhaisiin vaiheisiin. Sanahan löytyy sieltä Avestan teksteistä, eli näistä zarathustralaisten pyhistä teksteistä ja Gatha-hymneistä, mutta alun alkaen se siis viittaa tällaiseen ei-valtiolliseen entiteettiin, niin kuin iranilaisten kansojen kulttuuripiiriin, että on olemassa Iran ja ei-Iran, ja sille ei ole valtion kanssa sinänsä mitään tekemistä, mutta jossakin vaiheessa nämä sitten liudentuvat yhteen, ja 220-luvulta alkaen meillä on kiistattomat kirjalliset lähteet siitä, että Iranilla sanalla Iran viitataan nimenomaan nyt tähän Persian valtakuntaan. No miksi se on Persia eikä Iran meille, niin sehän on tämä johtava kansanryhmä, jonka mukaan valtio sitten on nimetty. Kreikkalaiset, kun kohtasivat tämän suurvallan, niin johtava ryhmä olivat persialaiset. Roomalaiset, kun idässä sitten rähisivät, niin valtio oli luonnollisestikin Parthia, joka oli taas sitten tämän johtava etnisen ryhmän mukaan nimetty. Ja nyt sitten Sassanidien dynastian aikaan palaavat sitten persialaiset johtoasema. Sassanidien aika nyt sitten on korostetusti sellainen, että he oikeuttavat nimenomaan tätä persialaista valtaansa nimenomaan Akemenidien kautta, ja sieltä kopioidaan tätä tällaista symboliikkaa ja muuta, ja valta oikeutetaan kytköksillä ja todellisilla ja kuvitellulla kytköksillä tähän varhaisempaan valtion perustannaiseen dynastiaan. Sassanidien aikakaudella myöskin zarathustralaisuus on viimeistään kanonisoitunut ja muuttunut systemaattisesti uskonnoksi ja hyvin pitkälle sellaiseksi kuin minä se tänäkin päivänä on syntynyt, ja monet tällaisen persialaisen kulttuurin peruspalikat alkavat ikään kuin olla kohdallaan. Sassanidien Persia on myöskin tiukasti keskusvallan kontrollissa oleva valtio, toisin kuin tämä Parthia, joka kykenee ylläpitämään varustamaan pysyviä suuria armeijoita, ja siitähän tulee sitten Rooman ja sitten Bysantin vakava haastaja, koska Roomallehan 200-luku on taas kriisin aikaa, eli kun läntiselle sivilisaatiolle 200-luvulla tapahtuu tämä Rooman valtakunnan niin sanottu 200-luvun kriisi, niin Persialle se on sitten uuden nousun ja Iranille uuden suurvaltakauden aika. Mutta Sassanidien Persia sitten tosiaan sen aikana myöskin zarathustralaisuudesta tulee valtion uskonto, ja tämä idän ja lännen, ensin Rooman ja Persian, sitten Bysantin ja Persian vastakkainasettelu, se saa sellaisen uskonnollisen vireen tässä vaiheessa, kun toisella kristinuskosta tulee valtion uskonto, toisella zarathustralaisuudesta, niin molempien piirissä sitten ryhdytään pakkokäännyttämään porukkaa, ja toisaalta tämä vieraannuttaa sitten näitä Lähi-idän ryhmiä, jotka suhtautuvat skeptisesti sekä länteen että itään, ja nämä alueet sitten käytännössä nykyisen Syyrian, Palestiinan,
Irakin alueet kärsii aika pahasti näistä sodista. Mikä raivaa sitten tietä niin uudelle vallalle? 600-luvulla sitten profeetta Muhammed on uuden uskontonsa perustanut ja arabiarmeijat lähtevät vyörymään sieltä. Tästä vyörystä hän sitten Persialle käy huonosti. Persia valloitetaan muutaman kymmenen vuoden aikana käydyssä sotien sarjassa, koko mahtava valtakunta valloitetaan. Bysantti menettää Pohjois-Afrikan ja Levantin alueet. Egyptin menetys on todella raskas homma. Kanavaltani löytyy näistä vaiheista, varhaisista vaiheista videoita. Kyyros Suuresta löytyy luentovideo ja sitten Kalifaatin miekka nimellä oleva video, jossa käsittelen tätä, kuinka nämä muslimit pystyivät vallottamaan laajoja alueita ja lyömään sitten läntisen Eurasian kaksi mahtavinta suurvaltaa. Mutta Persian valtakunta lyödään, Sassanidien dynastian viimeiset edustajat pakenevat Kiinaan, jossa palvelevat Kiinan keisaria parin sukupolven ajan. Ja seuraa aikakausi, jota poleminen kirjoittaja Abdul Karim Zarinkoub kutsuu kahdeksi pimeyden vuosisadaksi. Persiankieliset lähteet lähestulkoon katoavat arabivalloitukseen. Ja jos asiat olisivat menneet toisella tavalla, niin voisi olla, että persialaiset olisivat tällainen historiallinen etninen ryhmä, joka on kadonnut sinne ja alueet ovat arabisoituneet. Mutta näin ei käy. Parisen sataa vuotta myöhemmin sitten Iranissa nousee uusi valta, mutta se on persialaistaustainen kautta persialaistunut, ja mutta myöskin islamilainen. Jonnekin 1000-luvulle tultaessa viimeistään toisen vuosituhannen ensimmäisellä vuosisadalla Persian alueet ovat muslimienemmistöisiä. Mutta siis Sassanidien valtakunta niin seuraa arabivalloitus, jota seuraa sitten tällainen, mitä voidaan pitää persialaisen kulttuurin pimeänä vuosisatana, mutta joka kuitenkin on islamilaisen kulttuurin kukoistusajan alkua ja kukoistusaikaa. Mutta persialaiset eivät ole pelistä poissa, mutta Sassanideja ja seuraava kotoperäinen dynastia reilu parisataa vuotta myöhemmin onkin sitten islamilainen dynastia. Safavidit nousevat sitten valtaan 1500-luvun alussa. Ja tämä Safavidien aikakausi on sellainen, mikä päättää Iranissa tällaisen hajanaisuuden ajan ja valtakunnan rajat vakiinnutetaan ja Iran siirtyy keskiajalta uudelle ajalle. Safavidit on yksi näistä niin sanotuista ruutidynastioista, siis ei-eurooppalaisista valtakunnista, jotka pystyvät laajassa mittakaavassa ottamaan tuliaseet käyttöön. Tämä on semmoinen suurvaltapelin pudotuspelien juttu, että ketkä onnistuu tässä näin, niin niillä on merkitystä. Kiina onnistuu siinä, Mogulien Intia onnistuu siinä, Ottomaanien turkkilaisvaltakunta onnistuu siinä, mutta myöskin Safavidien Iran. Iranin historiassa Safavidit ovat mielenkiintoinen homma, nimittäin tämä on Iranin historian tässä vaiheessa toinen teokratia. Sassanidien valtakuntahan loppusuora muuttui käytännössä tällaisiksi zarathustralaiseksi teokratiaksi, joka osaltaan sitten tästä zarathustralaisesta uskonnosta vieraannutti ihmisiä. Safavidit puolestaan ovat sufilaistaustainen porukka, shialainen ja sufilainen, ja nämä safavidit monella tavalla nyt sitten kokoavat niitä vanhoja palikoita, he oikeuttavat valtaansa sen persialaisen kulttuurin kautta, vetävät lähtökohtia sinne Akemenidien aikakaudelle, ja tämä Safavidien aika on tämmöisen persialaisen kulttuurin renesanssin aikaa, vaikka se on samalla myöskin islamilainen ja sufilainen valtio, josta tulee tällainen shialais-sufilainen teokratia, ja tämä on se, mikä sitten levittää shialaisuutta näillä laajoilla alueilla. Safavidien valtakauden aikana nimenomaan Iranista tulee shialaisuuden keskus, ja muistamme sen, että Safavidien aikakaudelle saakkahan nykyisen Irakin aluehan on osa Irania.
turkkilaiset valloittavat sitten Irakin alueen ja siitä valloituksesta tulee pysyvä 1600-luvulle saakka, mutta nämä alueethan ovat niin kuin sitä Iranin sydänmaata olleet sieltä antiikin ajoista saakka. Onhan Bagdadin kaupunkikin, se on itse asiassa, vaikka se on islamilaisen vallan aikaan perustettu, niin nimeä myötenhän se on alun alkaen persialainen kaupunki, Jumalan lahja. Niin suomeksi on tämä kaupungin nimi. Mutta Safavidien aikaan, siis voisi sanoa, että se on sellaisen niin kuin uuden ajan Iranin synty, keskiaika jätetään taakse, ja niin valtakunnan rajat sitten vakiintuvat, vaikkakin sitten niitä palasia sieltä täältä menetetään. Safavidit ovat myöskin sitten tosiaan tämä Iranin historian toinen teokratia, ja kuinka se ollakaan, tämän päivän Iranissahan suufeja ei kauheasti ole, he ovat pieni vähemmistö. Mutta persialaiselle kulttuurille tämä on renessanssiaikaa. Abbas Suuri on sitten Safavidin ajan tämä Iranin historian kolmas suuri lisänimityksen saanut, jonka aikana valtakunta toisaalta saavuttaa tietyllä tavalla tällaisen kulttuurisen renessanssinsa huipun samaan aikaan, kun sen suurvalta-asema Lähi-idässä on vahvimmilla. Ja nämä Safavidit ovat jälleen kerran sitten aktiivisesti osana sitten tätä suhteita länteen. Nimittäin yhteinen vihollinen yhdistää Safavidien keskeneisin haastaja Lähi-idässä on nimenomaan ottomaani Turkki, joka 1500-1600-luvulla hän työntyy sitten syvälle Eurooppaan aina sinne kuuluisille Viinin porteille saakka. Safavidien lähettiläät käyvät Euroopassa ja eurooppalaiset valtiot koordinoivat jossakin määrin sitten iranilaisten kanssa myös sotaa ottomaaneja vastaan, mutta yhteydet ovat vaikeita pitkien etäisyyksien takia, niin sellaista syvempää koordinaatiota ei tapahdu. Myöskin Safavidien aikakausi on sitten sellainen, että kun nämä ulkomaalaiset Iranista katsoen rakentavat nämä kauppaverkostonsa, niin Iran kytkeytyy sitten merikaupan kautta voimakkaasti sitten tähän maailmantalouteen Safavidien aikakaudella. Tämä muutos toki on Iranille sillä keskipitkällä aikavälillä taloudellisesti tappiollinen, koska nämä maareittejä pitkin kulkevat silkkitiet alkavat sitten vähitellen syrjäytyä, ja näiden hallintahan on ollut Iranin taloudelle merkittävää iät ja ajat sitten tämä idän ja lännen yhdistäminen, mutta kun kauppa käy sitten merien kautta, niin eurooppalaiset ovat merkittävässä asemassa ja kontakteja sitten syntyy. Tämä Safavidien aika on myöskin se, jolloin sitten niin kuin eurooppalaisia alkaa taas Persiassa pyörimään, tai siis Iranissa laajassa mittakaavassa, koska Safavidit ovat jyrkkiä ennen kaikkea näitä islamilaisia ryhmittymiä kohtaan, eli he levittävät tätä oikeaa oppista, shialaista islamia, omaa näkemystänsä siitä, että mitä se todellinen islam on, mutta ei-muslimivähemmistöt saa verrattain rauhassa olla tuolloin, jolloin esimerkiksi eurooppalaisten kauppiaiden ohella lähetyssaarnaajia kulkee Iranin alueella. Iran palaa sillä tässä vaiheessa niin kuin lännen tietoisuuteen. Ja Iraniin sitten tulee sitten muualta maailmasta hyödykkeitä. Semmoinen aivan mitätön kuriositeettihan on tämä appelsiinin leviäminen maailmalla. Että meille tämä on appelsiini, Apfelsin, Kiinan omena, niin kirjaimellisesti. Ja iranilaisille se on Portugal, eli portugalilainen, mitkä ovat nämä eurooppalaiset, jotka sitten tuovat sitten sen Iraniinkin sitten tämän sitrushedelmän tuolta kauempaa idästä. Mutta Safavidien aikakaudella persialainen renessanssi, Iranista tulee shialainen, kutakuinkin nykyiset rajat, ja nyt alkaa sitten se uusi kierros, missä Iranilla ja lännellä on kontakteja, mutta tässä vaiheessa se on ennen kaikkea tämä yhdistävä juttu, on tämä ottomaanin valtakunnan vastustaminen, vaikka se ei mihinkään kauhean konkreettiseen johdakaan. Kun sitten tullaan 1900-luvulle, niin Iran on kehittymässä eteenpäin. Siellä nähdään tämmöinen niin sanottu perustuslaillinen vallankumous 1900-luvun alussa, jossa vaaditaan ja saadaan yhteiskunnallisia uudistuksia. 1900-luvulla Iran on itse asiassa matkalla tällaiseen parlamentaariseen ja perustuslailliseen monarkiaan. Mutta 1900-luvun alun sitten kehitys niin lähtee uudelle jengalle sitten, kun Iranissa nousee uusi dynastia. Kasakka upseeri nousee valtaan 1900-luvun alussa sitten Iranissa.
ja perustaa Pahlavi-dynastian, joka lähtee sitten etenemään ja uudistamaan Irania hyvin samanlaisella reseptillä kuin sitten Mustafa Kemal, niin sanottu Atatürk, sitten Turkkia lähtee uudistamaan ja modernisoimaan. Tämä Pahlavi-dynastia, sen osaltahan sitten käy niin, että kun toinen maailmansota koittaa ja Neuvostoliitto ja Iso-Britannia hyökkäävät sitten puolueettomaksi julistautuneeseen Iraniin, niin se suoritetaan sitten vallanvaihto ja nuorelle prinssille sitten valta siirtyy 40-luvulla. Mutta toisen maailmansodan jälkeen sitten Iran niin vapautuu miehityksestä, vaikka venäläiset vetäytyessä jättävätkin sitten aseita ja muuta ja perustavat pari tällaista tasavaltaa sinne Iranin laita-alueelle, niin keskusvalta sitten murskaa nämä kapinalliset alueet ja palauttaa valtakunnan komentoon. Mutta Iran on matkalla sitten kohti tällaista parlamentaarista monarkiaa, ja 50-luvulle tultaessa Iranilla on sen historiassa ensimmäistä kertaa pääministeri, joka on kutakuinkin demokraattisesti valittu, Mohammad Mossadegh. Mossadegh on vasemmistolaisen Tudeh-puolueen kytköksissä oleva poliitikko, joka haluaisi sitten saada nämä öljysopimukset reilummalle tolalle. Iranilaisillahan ei ole oikeutta auditoida näitä anglopersialaisen öljyyhtiön kirjanpitoja, ja pääosa voitoista menee sitten Briteille, vaikka Iranista ei mitään siirtomaata tulekaan, niin se on siis aika alisteisessa asemassa tämän maailmankaupan osalta ja sitten myöskin omien öljyresurssien osalta. Mossadegh uhkaa sitten, jos ei reiluja kauppasopimuksia saada aikaiseksi, niin uhkaa sitten kansallistamisella, ja kun sopimuksia ei saada aikaiseksi, niin öljyt sitten tai öljykentät ja jalostamot sitten kansallistetaan. Ja tämän myötä sitten käynnistetään, kun Yhdysvalloissa vaalit sitten vaihtavat hallintoa, niin operaatio ajaksi, jossa CIA masinoi sitten Mossadegin vastaisen vallankumouksen ja nostetaan valtaan sitten absoluuttisena valtion päämiehenä sitten Pahlavi-dynastia monarkki. Eli länsivallat syrjäyttävät Iranin ainoan kutakuinkin demokraattisesti valitun pääministeri ja nostavat sitten hyvin perinteisen kylmän sodan tyyliin sitten tämän itselleen sopivan diktaattorin valtaan. Ja tästä sitten lähtee kehityskulku, jossa 79 tapahtuu sitten vallankumous, joka tänä päivänä muistetaan islamilaisena vallankumouksena, mutta siis se ei sellainen itse asiassa alun alkaen ole. 79 Pahlavi-dynastia karkotetaan maasta, tulee vallankumous, ja tämä on sellainen hyvin laaja rintaman kansannousu, jossa on mukana Ayatollah Khomeinin johtamia islamisteja, siellä on sitten vasemmistolais-islamistinen Mujahedin Khalq ryhmittymä, siellä on demokratiaa vaativia ryhmittymiä ja niin edelleen. Ja näissä vallankumouksen sisäisissä väännöissä sitten se typistyy siihen, että se on Khomeinin porukan ja Mujahedin Khalqin porukan välinen vääntö, jossa sitten Khomeinin islamistit 80-luvulle tultaessa sitten vetävät pitemmän korren. Mutta Iranin islamilainen tasavalta hyväksytään sitten kansanäänestyksessä, jossa tosi sitten aika nopeasti käy selville, että Khomeinin porukka ei sitten aivan näitä lupauksiaan pidä. Eli esimerkiksi tämänkin päivän Iranissa semmoinen syvästi kansaa jakava ja tyytymättömyyttä aiheuttava homma, eli tämä pakollinen hijab naisille, eli islamilaisen pukeutumissäännöstön noudattaminen valtiovallan pakottamalla, niin Khomeinin sakkihan itse asiassa niin kuin lupaa, että mitään pakkohijabia ei tule. Yksi Pahlavi-dynastian suurista virheistä oli se, että he lähtivät seuraamaan tätä Mustafa Kemalin esimerkkiä, ja kun Iranin koulutusjärjestelmää uudistettiin, niin he kielsivät uskonnolliset symbolit kouluissa. Ja tämä tarkoitti sitä, että uskonnollisten perheiden tyttärille vaihtoehoksi tuli joko kouluun meneminen ja uskonnonmukaisen pukeutumisen hylkääminen, tai sitten se, että kouluihin ei mennä. Ja tämä oli todella iso tyytymättömyyden aihe, se, että Pahlavi-dynastia tavoitellessa modernisaatiota itse asiassa pakotti sitten nämä
uskonnolliset perheet valitsemaan uskonnon ja tradition sekä sitten koulutuksen välillä. Khomeinin porukka lupasi musliminaisille mahdollisuuden kouluttautua ja samalla noudattaa sitten pukeutumissääntöjä ja muita islamilaisen kulttuurin tapoja, mutta myöskin alleviivatusti totesivat, että eivät he aio ketään pakottaa tähän. Mutta kuinka sitten kävikään, syntyi islamilainen tasavalta kansanäänestyksen myötä, ja kauaa ei menekään, kun sitten se, että ensin avataan mahdollisuus, johtaakin siihen, että islamilaista pukeutumista aletaan sitten vaatimaan kaikilta. Nykykontekstin näkökulmasta Iranin islamilainen tasavalta on nyt siis sitten se, jonka kanssa länsivalloilla alkaa mennä sukset ristiin, mutta nämäkin suhteet ovat sitten pitkällä aikavälillä hyvin vaihtelevia avoimesta vastakkainasettelusta liennytykseen ja lähentymiseen. Tällaisia vaiheita on sitten nähty koko joukko. Mutta mennäänpä sitten nyt tähän varsinaisen esityksen aiheeseen, kun olemme näin nopeasti paketoineet 2500 vuotta Iranin historiaa muutaman mutkan kautta. Mutta kuten tuli todettua, tämä islamilainen tasavalta on siis Iranin historian kolmas teokratia, ja se on myöskin siinä mielessä anomalia 2500 vuotisen historian kanssa, että se ei oikeuta valtaansa nimenomaan nojaamalla sille persialaispohjalle tai sitten tänne Achaemenidien dynastialle. Toki tämänkin päivän Iranissa väestön niukka enemmistö on persialaisia suppeakin määritelmän mukaan. Ensimmäisen osan otsikkoni yleistasolla vahvistuvaa ja modernisoitua. Meidän mielikuvissa Iran on usein sellainen maa, että siellä semmoiset turbaanipäät marssia huuttaa kuolemaa Israelille, kuolemaa länsivalloille, takapajuinen maa, joka rinnastuu johonkin lähinnä Afganistanin tai Somalia, missä pommit paukkuu ja niin edelleen. Nämä mielikuvat ovat aivan naurettavia jokaisen sellaisen näkökulmasta, joka Iranissa on käynyt tai vähänkin maata paremmin tuntee. Tässä on valokuva, jonka olen itse Teheranista ottanut. Olen siis Iranissa monet reissut käynyt ja maassa aika pitkiä aikoja viettänytkin ja vähän persiaa itse osaan. Ja tässä on tällainen juliste, jossa on kuva sitten työntekijöistä ja siinä lukee, että työntekijät ovat talouden sydän. Ja tässä itse asiassa me näemme aika lailla sen, että mistä tässä modernisoituvassa Iranissa on oikein kyse, koska näemme kuinka tässä kuvassa on sitten myöskin naisia työntekijöiden eturivissä. Ja Iranin islamilainen tasavalta käynnistää koulutusprojektin sitten, joka ulottuu sitten laajalti. Ja voisi itse asiassa sanoa, tämä nyt on hiukan epäreilu ja yleistävä toteamus, että kun Pahlavi-dynastian aikana käynnistetään tämmöinen niin sanottu valkoinen vallankumous, jonka tavoitteena käytännössä on modernisoida Iran ja tempasta se sieltä kehitysmaan maailmasta merkittävien kehittyneiden maiden joukkoon, niin islamilainen tasavalta lähtee tätä nimenomaan toteuttamaan aivan samoista lähtökohdista hyvin pitkälle samoilla työkaluilla ja jatkaa eteenpäin. Ja tämä vahvistuva ja modernisoituva, tämä kehitys jatkuu sitten näihin päiviin saakka. Mä oon päässyt esimerkiksi Iranissa käpistelemään tämmöistä alakoululaisten ykkös-kakkosluokkalaisten oppikirjoja, niin siellä käsitellään evoluutiota, alkuräjähdystä, gravitaatiolinssejä, kuinka maan pyöreys osoitetaan yksinkertaisilla koejärjestelyillä, dinosaurukset, joukkotuhot ja niin edelleen. Ja niin kun, siis sellaista tieteellistä materiaalia käsitellään iranilaisen koulutusjärjestelmän puitteissa alakoulun alussa, mihin hyvin kursorisesti viitataan edes lännessä. Ja tämä Iranin modernisaatio ja kehitys on nimenomaan tulosta siitä, että siellä investoitiin ja investoidaan rajusti koulutukseen. Ja minkä tahansa mittariin mukaan tämä Iranin kehitys on hyvin vakuuttavaa ja vaikuttavaa. 80-luvun alussa, eli islamilaisen tasavallan alkusuoralla, niin Iranin väestöstä alle puolet oli lukutaitoisia. Ja tämä oli vielä sitten hyvin vahvasti sukupuolittunutta, että naisten ja tyttöjen lukutaitoaste oli selvästi miehiä alhaisempi ja laajoilla alueilla maassa
naisten, lukutaidottomien naisten osuus oli yli 90%. Ja nyt ollaan tilanteessa, että vähänkin niin, nuoremmat ikäluokat, ja puhun siis ihmisistä, jotka ovat jonkin verran yli 40-vuotiaita tai nuorempia, niin käytännössä kaikki on lukutaitoisia. Aivan vanhassa väestössä on jonkun verran lukutaidottomia ja lähinnä lukutaidottomia naisia. Ja maa, jossa oli jo tällainen peruslähtökohta, kun lukutaito erittäin sukupuolittunut, niin ollaan siirrytty tilanteeseen, jossa 2020-luvulle tultaessa niin maailman eniten Iranissa on luonnontieteiden ja tekniikan alan opiskelijoita naisista. Ja yliopistoissa yli 60% opiskelijoista on naisia ja yli 50% valmistuneista, ja tai saattaa itse asiassa nyt olla tämä akateeminen vuosihan niin kun päättyy, niin tänä vuonna on saattanut olla sitten yli 60% sitten myöskin näistä valmistuneista. Ja tämä naisten koulutustason nousu, tämä on aivan huikea, ja tämä on Iranissa esimerkiksi johtanut siihen, että silloin pitänyt pistää kiintiöpaikkoja, että nuorille miehille riittää opiskelupaikkoja, koska järjestelmä on erittäin kilpailtu. Siellä siis pääsykokeiden kautta mennään yliopistoihin. Ja jostain syystä tuolla Iranissakaan eivät oikein nämä nuoret miehet aivan entisen tapaan sitten pärjää. Samalla tavalla maa, joka on 80-luvulla täyskehitysmaa, niin 2010-luvulle tultaessa niin tieteellisten julkaisuiden niin määrässä useiden vuosien ajan se oli maailman nopeiten kasvava maa. Ja täysin sieltä takarivin mitättömyydestä noustaan tilanteeseen, että tätä videota tehdessä kesäkuussa 2024 tuoreimman tilaston mukaan, niin 2022 näistä julkaisuiden määrässä skopuksella maa oli maailman 15, Lähi-idän ykkönen, oli ohittanut Turkin ja sitten Israelin, joka on ollut vanhastaan tämä Lähi-idän ehdoton ykkönen. Ja tässä olennaista on se, että kun rupeaa miettimään tätä nousun rajuutta, niin 80-luvullahan Iran käy tuhoisaa sotaa Irakia vastaan, kun Saddam Hussein haistaa vereen, että nyt on Iran vallankumouksen kaauksessa, on mahdollisuus hyökätä sitten ja vallottaa öljykentät. Tämä on historiallisesti ollut vähän huono idea. Iranilaiset ei välttämättä rakasta hallintoonsa ja toistuvasti he ovat sitä myös selvästi vihanneetkin, mutta ulkopuolinen vastustaja ja hyökkäys isänmaata kohtaan, tämä on historiallisesti yhdistänyt iranilaisia. Ja niinpä se Iranin heikkous, minkä Saddam Hussein haisto, niin olikin tosiasiassa se, että maa yhdistyy sitten puolustautumaan ja kestää melkein 10 vuotta tämä raaka ja verinen sota, jonka jäljiltä Iran on 80-90-lukujen taitteessa todella hankalassa tilanteessa taloudellisesti ja yhteiskunnallisesti. Yli 1 miljoona ihmistä kuoli ja loukkaantui sodan aikana, tuhot on valtavia. Niin tämä on se 80-luvun sota, siinä ei kauheasti kehitystä tapahdu muuta kuin ihan sen peruskoulutuksen osalta. 90-luvulla niin kun aletaan vasta toipumaan siitä, niin tämä on se konteksti, missä niin kun tämä pitää ymmärtää, miten raju ja nopea tämä nousu on ollut. Et islamilainen tasavalta on ollut olemassa yli 40 vuotta, mutta vajaat 10 menee tämän sodan puitteissa, seuraava 10 vuotta oikeastaan jälleenrakennusta ja homman saattamista taas uudelleen jaloilleensa. Ja tästä sitten tulee tämmöinen raju koulutustason nousu, tieteellisten julkaisuiden määrän kasvu, laadun parantuminen ja niin edelleen. Australian Strategic Policy Institute on tällainen ajatushautomo kautta tutkimuslafka Australiassa, joka tutkii tällaisten kriittisten teknologioiden kehitystä eri maissa ja eri alueilla. Ja nämä kriittiset teknologiat on siis sellaisia asioita, joita pidetään tämmöisen niin kuin talouden ja suurvalta-aseman kehityksen kannalta niin kuin kriittisinä. Ovatko maat niin kuin millä tasolla ja missä määrin niin kuin riippumattomia muista. Tämä ASPI tunnistaa 44 tämmöistä kriittisen teknologia-alaa, ja näissä niin kuudessa Iran on 5 kärjessä maailmassa. Käytännössä tässä se niin kuin kärkikahinoissa on
Yhdysvallat ja Kiina aivan ehdottomina siellä. Ja kun lasketaan kaikki Euroopan unionin maiden sijoitukset tässä näin, niin päästään Britannian kanssa vähän yli 10. Olikohan 14 tai 15 kriittistä teknologiaa, joissa joku eurooppalainen maa on siellä maailman top 5. Iran on 6. Ja tämä on aivan uskomaton saavutus. Mutta me puhutaan maasta, joka siis 2000-luvulla on saavuttanut kyvyn laukaista omin voimin satelliitteja avaruuteen. Siis näitä satelliittien laukaisijoitahan löytyy koko joukko, mutta vain muutama maa maailmassa pystyy omalla teknologialla tämän tekemään. Esimerkki vaikkapa sellaista maasta, joka kykenee laukaisemaan satelliitteja, mutta on riippuvainen tuontiteknologiasta, niin on Israel vaikkapa. Eli satelliittiteknologian osalta niin Iran on noussut sieltä kehitysmastatuksesta kourallisen maita joukkoon. Toki kriitikko takavasemmalta huutelee, että okei, Iran on ehkä yksi muutamasta maasta, joka tähän kykenee, mutta ei heidän ne satelliitit mitään huipputekniikkaa ole. No se on ihan totta. Iranin optisen tiedustelun satelliitit, mitä me niistä tiedetään, niin ne vastaa semmoista kylmän sodan lopun 90-luvun alun huipputeknologiaa tasoltansa, mutta me puhutaan maasta, mikä hetki sitten oli kehitysmaa. Samoin se on esimerkiksi suihkumoottoriteknologiassa niin viiden kärjessä, jossa esimerkiksi Venäjä ei ole. Et siellä on Kiina, siellä on Yhdysvallat, siellä on pari muuta maata, mutta että Venäjä ei ole siellä. Ja tämä on melko uskomaton saavutus. Ja sitten kun ruvetaan katsoa, että mitä tämän ASPin kriittisten teknologioiden saralla on niin kuin oikeastaan tapahtunut, niin Iran saavuttaa muita ja nousee yleisesti. Ja vertailukohtana, jos ottaa Euroopan, niin tämä kehitys on suorastaan surullista. Sitten jos ruvetaan katsoa maailmanpolitiikkaa, niin väkilukuhan on sellainen kriittinen tekijä, jos se väestönkasvu ei ole sillä tolalla, että se nyt yhteiskunnan vakautta haittaa, niin tosiasia on, että mikä tahansa valtio ja suurvalta tarvitsee sen verrattain vakaan väestönpohjan. Ja Iranillahan tällainen kehitys on melko selkeää ollut lähelle nykyaikaan saakka. Vuonna 2000 väkiluku oli 66 miljoonaa. Tänä päivänä sitten 88 miljoonaa, siihen päälle tuntematon joukko sitten Afganistanista tulleita ihmisiä, joita ei ole rekisteröity, ja väkiluku on kasvussa. Eli kolmanneksella on väkiluku kasvanut niin 24 vuodessa, samaan aikaan per capita bruttokansantuote on kolminkertaistunut. Samalla myöskin Iran on onnistunut monipuolistamaan taloutensa perustaa. Voisi sanoa, että kun Lähi-idän näitä öljyrikkaita valtioita katsoo, niin monelta osin Iran on onnistunut ja onnistumassa siinä, mitä näissä Persianlahden arabimaissa on haluttu. Ja monelta osin, jos otetaan vertailukohdaksi Venäjä, niin kehityshän on ollut hyvin, hyvin erilaista. Eli Iranhan oli 2000-luvun alkuun saakka erittäin riippuvainen öljystä ja yrityksistä huolimatta talous oli käytännössä niin kuin öljyn ja kaasun tahtiin kulkeva, että mitä arvokkaampaa tavara on ja mitä enemmän saadaan vietyä, sen paremmin menee. Iran on edelleenkin öljystä ja kaasusta riippuvainen, mutta talouden perusta on monipuolistunut. Ja kun maailman talouksia ruvetaan katsomaan, niin se on tällainen Puolaa suurempi, Espanjaa pienempi kasvava talous. Ja jos kehityskulku jatkaa ennallansa ja mitään suurempaa ei tapahdu, niin Iran saattaa olla yksi näistä maista, jotka sinne maailman top 10 on sitten nousemassa. Toki tässä on aika isoja mutkia matkassa ja esteitäkin. 80-luvulla Iran joutui sotaa Irakia vastaan, 90-luku oli sitten sitä jälleenrakennuksen aikaa. Ja tämä on jättänyt sitten Iranille sellaisen tuntemuksen siitä, että maan pitää kyetä puolustautumaan. Koska Saddam Husseinhan sai aseita ja tukea ulkovalloilta ja esimerkiksi ilman saksalaisia ei olisi onnistunut joukkotuhoaseiden valmistus, joita sitten Irania vastaan käytettiin, niin yksi näistä Iranin strategisista linjauksista on ollut se, että 90-luvulta alkaen todenteolla kasarilla ja se alkoi, Iran on rakentanut tällaista kykyä projisoida voimaa
koko Lähi-idän alueella. Kun Yhdysvallat sitten hyökkäsi niin Irakiin, niin sehän loi tällaisen tyhjiön, jota Iran pääsi täyttämään epäsuorasti näiden aseellisten ryhmittymien kautta, joita se tuki suoraan sitten tukemalla poliittisia puolueita, jotka Irakissa saavat merkittävää asemaa, kun arabikevät epävakauttaa Syyrian ja sitten ulkovaltojenkin tukemana ja härkkimänä siellä sitten raaka sisällissota leimahtaa. Sielläkin sitten Iran on mukana tukemassa Assadin diktatuuria ja Iran on kyennyt rakentamaan tämmöisen kyvyn projisoida sotilaallista voimaa laajalla alueella. Me olemme tästä saaneet hyvän tai huonon esimerkin nyt 2023-2024. Niin kun Iranin tukemat Houthit ovat kyenneet Punaisella merellä häiritsemään meriliikennettä ja haastamaan läntisiä valtoja siellä merisodan käynnissä, mitenkä kun Israel iski Syyriassa iranilaista konsulaattia vastaan suurlähetystöalueella, mitenkä Iran pystyi iskemään ballistisilla ohjuksilla ja lennokeilla Israelia vastaan ja huomattavalta osin myöskin läpäisemään puolustuksen siinä ja niin edelleen. Iran on pystynyt rakentamaan tämmöisen kyvyn projisoida sotilaallista voimaa koko Lähi-idän alueella ja tästä esimerkkinä myöskin sitten se, että mitenkä Venäjä ryhtyi hankkimaan aseita sitten Iranilta ja nämä iranilaisvalmisteiset Shahid-lennokit ovat olleet sitten näiden Ukrainan kohdistuvien pommitusten myöskin yksi näistä päätyökaluista, millä Venäjä on operoinut. Ja nämä samaiset lennokit sitten pystyvät Iranistakin käsiin puhumattakaan näistä heidän niin tukemista joukkojen toimesta iskemään sitten suuren osan Lähi-idän alueita. Ja tämähän on sellainen suurvallan yksi peruspalikka alueellisesti niin merkittävän valtion, että kyetään projisoimaan sitä sotilaallista voimaa laajalle alueelle. Ja Iran on nimenomaan panostanut systemaattisesti lennokkeihin ja ohjuksiin, koska kauppasaaron ja teknologisten haasteiden takia sitten heidän esimerkiksi ilmavoimansa ovat kokoelma museolentokoneita ja toimintakyvyltään verrattain kyseenalaista kalustoa. Mutta Iran ryhtyi rakentamaan tämmöistä ensin tämmöistä pelotevoimaa, että pystyy iskemään takaisin, jos heitä uhataan ohjuksin, ballistisiin ohjuksin, lennokein, mutta myöskin sitten näiden tukemiensa aseellisten ryhmittymien avulla. Ja sitten kun tämä pohja on rakennettu 2000-luvulla, Iran siirtyy sitten täsmäaseiden maailmaan, minkä olemme valitettavasti nyt Ukrainasta ja Jemenin tapahtumista oppineet, että hyvällä menestyksellä, niin heillä on kyky sitten tähän voimankäyttöön ja projisointiin laajalla alueella. Ja tämä on semmoinen suurvallan yksi peruslähtökohdista, että pystytään sitten myöskin sotilaallista voimaa käyttämään tai sillä uhkaamaan omien rajojen ulkopuolella. Mutta huomioarvoissa on se, että Iran on tosiaan vahvistunut verrattain nopeasti, sillä on suuri potentiaali, se on onnistunut jättämään monelta osin tällaiset kehitysmaa-ongelmat taakse. Mutta tämä ei tarkoita sitä, etteikö maalla olisi erittäin vakavia heikkouksia myöskin, jotka luovat sellaisia kysymysmerkkejä, että onko tämä tulevaisuuden kehitys sitten millainen. Ensinnäkin huomioarvoisa on se, että totesin tuossa, että kehittyvä ja tasapainoisen valtion, se tarvitsee tasapainossa olevan väestön. Iranissa verrattain kauan se perustilanne oli se, että väkiluku vuodessa kasvaa sillä noin miljoonalla tai vähän alle miljoonalla, mutta sielläkin on sitten nähty tämä naisten koulutustaso ja työelämän siirtymisen yksi sivuvaikutus, että perhekoot alkoivat pienentyä. Iranissa vielä hetki sitten syntyvyys naista kohden oli hiukan yli 2. Vuonna 2017 vielä oli tällainen, että oli 2,1, eli se hyvin monella tavalla niin kuin optimaalinen tämä syntyvyys. Mutta se on kääntynyt tämän 2017 jälkeen verrattain jyrkkään laskuun. Ja itse asiassa Iran näyttäisi nyt olevan sillä tiellä, millä monet muutkin Aasian suunnan maat ovat, että syntyvyys laskee, yhä suurempi osa naisista on lapsettomia, perheen perustamista lykätään eri syistä. Kyse on hyvin samanlaisista syistä kuin tuolla idempänäkin, että edelleenkin konservatiivinen yhteiskunta, nainen joutuu valitsemaan tosiasiallisesti työelämän ja perheen välillä. Yhä useampi sitten valitsee sen työelämän, kun ei halua kotiin sitten jäädä.
samalla elinkustannukset nousevat, elintaso nousee, mutta myöskin vaatimukset sille, niin lapsiluku sitten myöskin pienenee heidän keskuudessaan, että lapsia päättävät hankkia. Ja Iranilla voikin olla edessään sitten melko massiivinen eläkepommi, ja tämä tasapainoinen väestökehitys, mitä siellä on oikeastaan koko 2000-luku nähty, voikin kääntyä nopeasti sitten sellaiseen tilanteeseen, että ylöspäin ei enää mennäkään. Toisaalta sitten tämä talouskasvu ja muut, niin näissä avainasemassa on ollut sitten tämä Kiina. Eli Iranhan on toimittanut merkittäviä määriä raaka-aineita ja muuta sitten tuonne Kiinan suuntaan, tehnyt suuria sopimuksia Kiinan kanssa. Ja kun 2015 laadittu ydinsopimus sitten kaatui siihen, että 2018 Donald Trump sitten petti sen sopimuksen ja irrotti Yhdysvallat siitä, ja Euroopan unioni osoittautui kyvyttömäksi sitten täyttää sitä sopimusta, tai haluttomaksi, riippuen ketä haluamme uskoa, niin Kiinahan tähän taloudelliseen tyhjiöön sitten tuli. Ja tässä on kaksi sellaista perusongelmaa, eli se verrattain hyvä tai hyvä väestötilanne näyttää keskipitkällä aikavälillä olevan vähintäänkin epäselvä, ja riippuvuus Kiinasta on kasvanut voimakkaasti, ja tämähän ei ole sitten oikeastaan millekään valtiolle mikään hyvä juttu, että ulkovalta sitten saa vahvemman ja vahvemman aseman maan taloudesta ja yhteiskunnasta. Talouden monipuolistumisesta huolimatta sitten me puhumme edelleenkin öljyriippuvaisesta taloudesta ja kaasuriippuvaisesta taloudesta. Ja jos me katsotaan sitten sitä muuta taloutta, niin kyllä siellä korostuu edelleenkin se, että raaka-aineita viedään. Ja näistä sitten seuraa se, että Iran on hyvin lähelle tätä päivää vienyt lähinnä matalan jalostusasteen hyödykkeitä, joissa sitten voitot ovat olleet usein verrattain vähäisiä, tai ainakin ne ovat heilahdelleet voimakkaasti. Tämän Iranin asema on muuttanut myös haavoittuvammaksi nämä kansainväliset pakotteet, eli pääosa Iranin öljystä pitää tosiasiallisesti salaa kuljettaa ja monimutkaisten järjestelyiden kautta saada sitten maailmanmarkkinoille, mikä sitten on mahdollistanut, että tiristetään sitten iranilaisilta parempia ja parempia sopimuksia. Eli Iran ei ole pystynyt täysmääräisesti hyötymään esimerkiksi öljyn hinnan noususta. Ja tässä taas sitten tämä Kiinan riippuvuus. Eli Kiinallehan Iran ei ole oikeastaan mikään kauhean tärkeä kumppani. Kyllä raaka-aineiden toimittaja ja kohtuullisen kokoinen markkina, mutta että Iranille Kiina on monella tavalla elinehto. Kuulostaako tutulle? No, tämähän on se kehitys, mitä suuntaan Venäjä on nyt eskaloituaan 2022 sodan Ukrainassa täysmittaiseksi valloitussodaksi, niin Venäjä on liukumassa myöskin samalla tavalla tähän Kiinan etupiiriin, halusi se Moskova sitä tai ei. Niin näin on myöskin käynyt sitten Iranin osalta, ja aivan niin kuin Venäjälläkin, niin tämä hyödyttää tämmöistä korruptoitunutta eliittiä verrattain paljon, koska kun kauppaa, ulkomaankauppaa käydään verrattain rajatusti, niin se sitten luo mahdollisuudet vetää välistä. Eli Iranin talous monipuolistumisesta ja monesta onnistumisesta huolimatta on edelleen erittäin riippuvainen öljystä ja kaasusta, ja siltä osin kun se ei ole näistä riippuvainen, niin siellä on hyvin samankaltaisia ongelmia kuin tämän öljy- ja kaasun osalta. Kun Iraniin on 80-luvulta alkaen kohdistunut raskaita pakotteita, niin yksi tällaista ideologisista valinnoista oli se, että Iranissa ryhdyttiin kehittämään voimakkaasti omavaraisuutta. Ja tämä omavaraisuus on osa siellä tätä islamilaisen tasavallan ideologiaa. Voisi vähän mutkat suorasti sanoa, että islamilainen tasavalta itse asiassa on tällainen islamilainen teokratia vahvoilla demokraattisilla kautta tasavaltalaisilla elementeillä ja sitten enemmän kuin ripaus tämmöistä valtionjohtoista sosialismia. Ja tietyltä osinhan tämä on ollut erittäin menestyksekästä, niin kuin tämä Iranin avaruusohjelma tai vaikkapa nämä asejärjestelmien tuotanto osoittaa, miten Iran on pystynyt valmistamaan myöskin ihan korkean teknologian asejärjestelmiä, ilmatorjuntaohjuksia ja täsmäohjuksia, niin ballistisia kuin risteilyohjuksia. Toisaalta lääketieteessähän
valtakunnan historiaa vuosituhantinen, niin siellähän esimerkiksi lääketuotanto on vaikkapa korkeatasoista ja niin pystyy tuottamaan suuren osan tarvittavista lääkkeistä itse. Ja tämä korkean teknologian osalta hyvä esimerkki on, että Lähi-idän ensimmäinen koronarokote Barakat kehitettiin Iranissa, ei Israelissa tai Turkissa, ja siellä oli useita näitä eri teknologioihin perustuvia koronarokotteita käytössä verrattain varhain. Mutta tämmöinen, että pitää kaikki tehdä omin voimin, niin tämähän on semmoista erikoistumisen puutetta, joka johtaa sitten niin kuin tämmöiseen tehottomuuteen ja siihen, että esimerkiksi sitä uusita teknologiaa ei välttämättä oteta käyttöön, ei ole tarvettakaan ottaa käyttöön. Ja kun markkina on suljettu, niin sitten se teknologinen kehitys ei välttämättä ole niin nopeaa. Vaikka semmoinen, niin jos ruvetaan katsoa, niin Iranhan tuottaa suuria määriä autoja ja tämmöistä kodinkoneita ja kodielektroniikkaa, niin se on sellaista 2000-luvun ensimmäisen vuosikymmenen niin verrattain hyvää teknologiaa. Eli jos Iranin talous esimerkiksi vaikkapa autoteollisuuden osalta ja kodinkoneiden osalta avautuisi huomenna, niin suurin osa Iranin autoteollisuudesta katoaisi hyvin nopeasti ja kodinkonetuotannostakin suuri osa. Ja tästä seuraa sitten sellaista talouden tehottomuutta ja alisuoriutumista. Eli tämä omavaraisuus tulee monelta osin hyvin kalliilla hintalapulla. Ja osittain varmastikin selittää myös sitä, että miksi tämä talouskasvu on monina vuosina ollut sitten potentiaalin nähden vaatimatonta. Tässä on Iranin alueet merkittynä ja lähisektoreita merkittynä sillä, että mikä on suurin etninen ryhmä kielen näkökulmasta näillä alueilla. Ja ei välttämättä siis enemmistö. Ja me puhumme etnisesti hyvin monenkirjavasta valtiosta. Tämä ei toki Iranin historiassa ole mikään erityinen juttu. Sitä Achaemenidien aikakaudelta alkaen persialaiset ovat olleet vain yksi näistä valtakunnan ryhmistä. Mutta valtio on etnisesti hajanainen ja tämä islamilainen tasavalta on tosiasiallisesti jatkanut sitten Pahlavi-dynastian aikaista vähemmistöjen assimilaatiota ja persialaistamista. Ja tämä luo pohjaa tällaisille separatistisille liikkeelle. Kun tämä etninen hajanaisuus yhdistyy tosiasiallisesti assimiloivan politiikkaan, korruptoituneeseen hallintoon, joka ei myöskään monin paikoin nauti kauhean laajaa kansansuosiota, tämä on lietsonut sitten separatistisia liikkeitä. Ja tämä on tietysti maan kannalta hyvin haastavaa ja ongelmallista. Ja maassahan on nähty väkivaltaisuuksia kurdialueilla, lähellä Irakin rajaa olevilla arabialueilla, sitten tuolla Pakistanin vastaisella rajalla Sistan vai Balutsistanin niin provinssien suunnalla tämä Balutsi, separatismi ja niin edelleen. Eli Iranissa kuplia pulputtaa ja tämähän on sellainen, että jollain aikavälillä tämä homma täytyy niin kuin jotenkin ratkaista. Eli joko Iran onnistuu assimiloimaan nämä vähemmistöt. No, me puhumme monelta osin kansoista, joilla on hyvin vahva oma identiteetti ja miljoonia ihmisiä, niin tuskin näin tapahtuu. Tai sitten pitäisi pystyä löytämään semmoinen kompromissi, jolla päästä sitten eteenpäin. Mutta tämä on sellainen Irania potentiaalisesti epävakauttava tekijä. Persialaiset ovat maan suurin ryhmä, ja jos suppeasti määrittelemme heidät, niin heitä on hiukan yli 50%, ja jos sitten persialaistetaan sitten ryhmiä, mitkä aivan itse eivät kaikilta osin tällaiseksi koe itseänsä olevan, niin korkeintaan reilu 60%. Ja kuten kartasta näkyy, niin laajoja alueita on sellaisia, missä joku muu ryhmä on sitten enemmistönä kuin persialaiset, tai suurimpana ryhmänä kuin persialaiset. Ja näitä alueita, jos ruvetaan katsomaan, niin siellä sitten nämä kurdialueet, Balutsi-alueet ja Azerien alueet on tällaisia, joissa nimenomaan puhutaan enemmistöryhmistä. Lisäksi tosiasia on se, että islamilainen tasavalta on tätä legitimiteettiänsä menettänyt ja on epäsuosittu. Iranin omissa tutkimuksissa, siis joita tämä islamilainen tasavalta teettää, niin riippuen siitä, että millä tavalla kysymykset asetellaan, niin ehkä 20%
plussaa ja miinusta jonkun verran siihen. Väestöstä on sellaisia, mitkä todenteolla niin kuin kannattaa tätä islamilaista tasavaltaa sen niin kuin nykyisessä muodossa. Iranilaisten enemmistö esimerkiksi sukupuolesta riippumatta pitää pakkohetsa-politiikkaa ei-toivottavana ja jättäisi esimerkiksi sen huivin pitämisen jokaisen ihmisen omaksi asiaksi. Ja tämä iso kysymys on se, että onko islamilaisella tasavalla mahdollista enää tällainen uskottava reformi. Iranhan on siinä mielessä erikoinen maa, että siellähän valta vaihtuu, siis autokratioiden mittapuulla, valta vaihtuu vaaleilla. Iranissa on tämmöinen valvojien neuvosto, jonka täytyy niin kuin hyväksyä ehdokkaat, mutta sen jälkeen, kun tämä valvojien neuvosto on hyväksynyt sen, niin vaaleja käydään verrattain vapaasti, tai oikeastaan ne käydään niin kuin vapaasti. Ja niin reformistit ja tällaiset uudistusmieliset on nousseet toistuvasti valtaamaan parlamentissa tai saaneet presidentin. Nythän on tapahtumassa taas uudet presidentinvaalit, kun Raisi kuoli helikopterionnettomuudessa. Ja kysymys kuuluu, että ketkä siellä nyt sitten valtaan nousevat. Ja tämä on se iso juttu. Tämä vaalit, joilla on ollut mahdollista äänestää reformisteja ja erilaisia linjauksia edustavia valtaa niin parlamentissa paikallisesti kuin presidentiksikin. Tämä on ollut sellainen varoventtiili, joka on niin kuin turvannut tätä järjestelmän vakautta. Ja tällaiseksi se itse asiassa aiottiinkin, kun 80-luvulla Irania rakennettiin, niin valta tarkoituksella hajautettiin, että ei tule yhden miehen diktatuuria. Ja sitten tämä vaalijärjestelmällä haluttiin, että on mahdollisuus vaikuttaa siihen, kenellä se valta on. Mutta onko islamilaisella tasavallalla enää sellaista legitimiteettiä, että se voisi uskottavasti itsensä uudistaa? 2000-luvun alussa Khatamin porukka ja sitten myöhemmin ydinsopimuksen neuvottelu Hassan Rouhanin hallinto, niin nämä on ollut kaksi kertaa, kun reformistit on ollut vallassa ja yhteiskunta ei ole pystytty uudistamaan, koska taas siellä on tämä valvojien neuvosto ja sitten ylimpänä Ali Khamenein nykyään, jotka on sitten estäneet ja jarruttaneet näitä reformeja. Khameneihän ei ole siis mikään Iranin diktaattori, mutta melkeinpä kaikkeen mahdolliseen hänellä on veto-oikeus ja mahdollisuus estää päätöksiä. Ja valvojien neuvosto tosiaan on sitten Iranin tapauksessa myöskin hyvin usein pitänyt huolen siitä, että kun se reformisti siellä parlamentissa käy, niin se, jos meno ei ole miellyttänyt valvojien neuvostoa, niin seuraavissa vaaleissa sitten jollakin verukkeella on vaalikelpoisuus mitätöity, kuten muuten on käynyt jokikiselle naiselle, joka on tavoitellut presidentin vaaleihin osallistumasta. Eli naisia on kyllä ilmoittautunut vaaleihin, mutta tämä valvojien neuvosto on ainuttakaan naiskandidaattia hyväksynyt. Toisaalta sitten Iran, kun tuossa tuli todettu, että kykenee projisoimaan voimaa, niin kyllä, mutta se ei tule ilmaiseksi. Iran on käyttänyt ja käyttää suuria määriä rahaa näiden aseellisten ryhmittymien tukemiseen ja varustamiseen. Me emme itse asiassa edes tiedä kuinka paljon, mutta oli miten oli, niin iranilaisethan eivät itse näitä niin kuin kannata. Siis esimerkiksi kun Yhdysvallat iski Irakissa ja surmasi Soleimanin joukkojen komentajan diplomaattisella tehtävällä, niin tämä herätti Iranissa raivoa. Ja kun Iran iski ballistisen ohjuksen Yhdysvaltain tukikohtia vastaan, niin sillä oli hyvin vahva niin kuin kannatus. Et nyt se pitää toi hommalle niin kuin laittaa stoppi ja näyttää, että me uskalletaan iskeä Yhdysvaltain sotilastukikohtia vastaan. Mutta sitten taas joku Hamasin tukeminen, Hezbollahin tukeminen, Syyrian hallinnolle rahan kaataminen, näitä ei Iranissa kannateta. Ne herättää itsessä tyytymättömyyttä. Eli mikä toisaalta niin kuin näyttäytyy tällaisena kykynä toimia ja kykynä projisoida voimaa, niin on kuitenkin sellaista toimintaa, joka sitten maassa nähdään ruohonjuuritasolla sellaisena, että niukkoja resursseja kanavoidaan sotiin, jotka eivät Iranille kuulu, ryhmittymille, jotka eivät ole Iranin ystäviä, niin kuin vaikka Hamas tällaisesta, hyvä esimerkki, ja sitten hallinnolle, jota ei pitäisi tukea, niin kuin Syyrian tapaus. Näille rahoille olisi parempakin käyttöä. Tämä on se niin kuin tuntuma. Ja toisaalta sitten tämä islamilaisen tasavallan kriisiytyminen on myös tapahtunut näiden kannattajien keskuudessa.
Eli kun siellä on sitä korruptiota ja muuta enenevässä määrin, vallankumouskaarti tämän korruption ytimessä. Monelta osin papistoa koskevia korruptioskandaaleja on toistuvasti ollut, niin nämä on heikentänyt sen isommelaisen tasavallan kannatusta myös sinne se aiemmin lojaalien ryhmien keskuudessa. Ja tämähän on hallinnolle hyvin ongelmallinen kehitys, että verrattain isot ämpyilijätkin on hallittavissa, jos ne ei niin kuin ikään kuin järjestelmää ryhdy haastamaan, mutta kun se järjestelmän ydinkannattajien joukko alkaa myöskin lipsumaan. Tietyllä tavalla voisi sanoa, että analogia nyt on vähän epäreilu ja taas mutkat suoriksi, mutta että kun Neuvostoliitossa oli usko tähän sosialistiseen järjestelmään, sen ylivertaisuutta ja muuhun, niin sen kannatus oli hyvin vahva 60-luvulla ja selkeästi siihen uskottiin myös 70-luvulla laajasti. Et nähtiin ongelmia ja haasteita, että ei ole täydellinen systeemi, mutta kokonaisuutta pidettiin parempana. Sitten tulee 80-luku, glasnost, perestroikka, Afganistanin sota, laita-alueiden separatismi, niin se niin kuin läsähtää naamaa, että ei tämä nyt tainnut tällä tavalla olla. Niin vaikuttaa sille, että tässä 2000-luvulla niin Iranissa on tapahtunut samankaltaista kehitystä, joka on vahvistunut tätä päivää, kun tultaessa, että se islamilaista tasavaltaa vahvasti kannattaneet, niin siellä on tullut vähän tämmöinen niin kuin todellisuus iskee naamaan nyrkillä tilanne, että nähdään sitä järjestelmän korruptiota, nähdään epäonnistuneita uudistumispyrkimyksiä, vähän sellaista, että miten tästä nyt niin kuin päästään eteenpäin myös systeemin kannattajien keskuudessa ja systeemin kannattajien lipsumista sitten myöskin sinne kriitikoiden leiriin. Toisaalta sitten Iranin osalta tuli tuossa aiemmin todettua, että kansainvälinen kehitys on ollut sellaista, että välillä liennytystä ja muuta ja välillä toisenlaista, niin tämähän luo sitten niitä haasteita ja ongelmia. 2015 ydinsopimus, josta tämä kuvaa, jossa suurvaltojen kanssa saadaan sitten sopimuksi aikaiseksi, ulkoministeri siinä keskellä poseeraa. Tämän piti asettaa länsivaltojen kanssa suhteet uudelle jengalle ja tosiasiallisesti rauhoittaa Lähi-Itää. Mutta nyt kun Iran oli siihen valmis ja pystyttiin pistämään tarkkailijatkin sinne ydinlaitoksia ja muuta vastaavaa, niin sitten länsivallat vetää ässähihasta. Donald Trump pettää sopimuksen, vaikka kaikki asiantuntijat on sitä mieltä, että tämä on niin kuin paras mahdollinen ratkaisu. Ja Euroopan unioni osoittautuu, niin kuin iranilaiset kriitikot jo totesivat ennen sopimustakin, että jos Yhdysvaltoja ei saa sopimukseen, niin Eurooppa on liian heikko ja kyvytön. EU ei pysty ylläpitämään sopimusta. Homma menee 2018 alkaen hutelikko. Ja vuoden Iran odottelee, kun mitä ei tapahdu, niin 2019 he alkaa purkamaan sitten näitä ydinsopimuksen sitoumuksia. Ja 2022 on sitten selvää, että Iran on Venäjän ja Kiinan leirissä. Iran alkaa aseistamaan Venäjää, vaikka virallisesti niin kuin ei näinkään, näin teekään. Ja sitten toimittaa niin ampumatarvikkeita kuin lennokkeja Venäjälle. Ja nyt kesäkuussa 2024 on myöskin viitteitä siitä, että Iran on saattanut alkaa siirtämään myöskin niitä ballistisia ohjuksia Venäjän käyttöön. Ja tämä on tietysti iso kysymys, että mitä tässä nyt niin kuin tapahtuu ja mitä kun savu hälvenee, niin onko Iran nyt siellä voittajien leirissä vai onko jotain muuta tapahtunut. Tilannehan on kansainvälisesti äärimmäisen haastava Gazan sota siihen niin päälle ja sitten Jemenin tilanne. Summa summarum voidaankin tosiaan todeta, että Iranilla on isoja haasteita, joista monet voivat olla sellaisia, että tämä aiempi positiivinen kehitys verrattain nopeasti pysähtyy tai jopa lähtee menemään aivan toiseen suuntaan. Mutta oli miten oli, Iran on noussut Lähi-idässä paikalliseksi suurvallaksi. Se on palannut sille paikalle, mikä sillä historiallisesti on ollut, eli yksi näistä Lähi-idän merkittävimmistä voimatekijöistä. Ja jos valtakunnan 2500 vuoden historiaa sitten katsellaan, niin kyllä siitä on taas tullut lännen haastaja hyvässä ja pahassa tuolla Lähi-idän alueella. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakaa kanava seurantaa ja tässä lopuksi tuttuun tapaan sitten muutamia videoita, joita vahvasti sitten suosittelen katsomaan. Jos haluaa ymmärtää tätä Irania niin kuin laajemmassa kontekstissa, niin nämä seuraavat vilkaisemalla kyllä tämä Lähi-itä ja Iran-kuvio sitten näyttäytyy aivan varmasti hiukan toisenlaisessa valossa kuin hetkeä aikaisemmin oli.
Kiitos.